Tipprau. Tästä se lähtee. Tällä kertaa edessä Java ja tietorakenteet. Ja tietysti tietorakenteesta kun puhutaan, niin for a while silmukat tulee varmaankin ihan tutuiksi. Eli, no, ei ne Javan, while ja for eroa C-stä, C++-sta, PHP-stä käytännössä ollenkaan. Pythonissa se for-rakenne on niinku tämän mukainen, mutta Javasta löytyy tämä perinteinen for-silmukka myös. Ja no, aloitetaan alusta, eli meillä on tämä perus while-rakenne, jota toistetaan niin kauan kuin x saa. Tässä x on pienempi kuin 20, oletetaan, että x on alustettu jossain vaiheessa nollaksi, sitten tulostelee sitä x niin kauan. Kunnes se on pienempi kuin 20, niin kauan kuin se on pienempi kuin 20. Sitten meillä on do while, eli siis tämä lopetusehtoinen rakenne, jossa tämä lausesketjulla tai sisäosa suoritetaan ainakin kerran. Ja sitten on perus for-silmukka, joka lähtee jostakin, mennään johonkin asti ja kasvatetaan x yhdellä siinä välissä ja tässäkin tulostetaan ne ulos. Sitten meillä on tässä taulukollinen numeroita. Ja me käydään tämä numerotaulukko läpi niin, että me otetaan tähän muuttujaan x jokainen alkiovuorolla. Eli ensin tulostetaan 20 ja sitten seuraavalla kerralla 10. Ja, ei kun, mitähän meikä nyt selittää? Siis ensin 10 ja sitten 20, 30, 40 ja 50. Näin. Eli siis taulukko, Javan taulukko, tehdään näin. Eli me luodaan ensin tässä ensimmäisellä rivillä tyhjä taulukko, tänne ei alusteta mitään. Tämä taulukko sisältää vain 5 paikkaa integer-numeroille. Tällässä sitten se samanlainen taulukko alustetaan, eli sinne tungetaan numerot sisään. Sitten meillä on tämä on nyt vähän niin kuin esimerkki kakkonen, koska nyt tässä tämä vaihtuu. Tähän kaksulotteinen taulukko ja laitetaan sinne ne tavarat sisään. Ja taulukoiden ulottuvuuksillahan ei ole mitään rajaa tietenkään. Ihmisen on ehkäpä vaikea hahmottaa yli 3 ulotteisia taulukoita, mutta voidaan tehdä 4-5 ulotteisia, jos niin halutaan. Taulukkohan on perinteinen. Tämä on ihan samanlainen kuin C:ssä, C++:ssa, PHP:ssä tällainen taulukko. Se on staattinen tietorakenne, eli tässä me on määritetty, että sinne mahtuu 5 alkiota. Ei yhtään enempää. Eli siinä mielessä se on jäykkä. Sillä on joskus paikkansa, mutta dynaamisessa maailmassa se on vähän jäykkä. Miten taulukkoja sitten käydään läpi? No esimerkiksi tuolla for-silmukalla. Meillä on nyt tässä tällainen taulukko, jossa on numerot 1-5 ja sitten meillä on kaksulotteinen taulukko, joka sisältää ykkösiä ja kakkosia. Onpas fiksu taulukko se. Eli tässä kysytään tuolta taulukolta, kuinka pitkä se on, ja lähdetään siis liikenteeseen nollasta. Nolla alkiohan on tietysti ensimmäinen. Mennään siihen asti, ennen kuin se on, niin kauan mennään nollaan, kun pienempi kuin se taulukon pituus, aina kasvatetaan yhdellä ja tulostetaan sieltä taulukosta alkio ulos. Se on integreä täynnä, joten numeroita tulostuu. Sitten samoin tässä tehdään, että meillä on kaksulotteinen taulukko, eli me tarvitaan kaksisäkkäistä for-silmukkaa ja niiden avulla tulostetaan alkiot. Tämä ensimmäinen operaatio voidaan tehdä myös tällaisella for each-tyylisellä silmukalla, jossa tässä me nyt sitten annetaan taas tämä tietorakenne tähän näin ja sieltä otetaan jokainen alkio ulos. Samoin tämä jälkimmäinen, tämä kaksulotteinen taulukko voidaan tulostaa, eli tässä ensimmäisessä keississä me otetaan tämä kaksulotteinen taulukko ja sieltä otetaan irti taulukko, integer-taulukko, eli täältä niin kuin tämä toinen ulottuvuus sieltä sisältä, ja sen jälkeen käydään se tietorakenne, eli se yksulotteinen taulukko, ja otetaan sieltä alkio tuohon j-muuttujaan ja tulostetaan ne ulos. Tämän lisäksi taulukko voi myös helposti tulostaa stringiksi, esim. Näin, eli meillä on arrays
luokan metodi. String, jolle me annetaan parametriksi toi taulukko. No, se oli se jäykkä staattinen tietorakenne. Sen lisäksi meillä on esimerkiksi ArrayList. Se on dynaaminen tietorakenne. Se vastaa aika tarkkaan tota, Pythonin listaa. Ja määritetään ArrayList, joka sisältää integerejä. Eli sinnekin menee kokonaislukuja. Annetaan sille nimeksi numbers ja sitten tota, sinne sijoitetaan siis new ArrayList, eli se on siis luodaan tällainen ArrayList-olio. Lisätään sinne numeroita ja tulostetaan ne numero kerrottuna 5 ulos. Eli tässä taas käytetään tätä for each-rakennetta, eli me otetaan tuosta tuo tietorakenne ja sieltä jokainen alkio. Tämä on siis dynaaminen, eli sinne voidaan lisätä koko ajan tavaraa, sieltä voidaan poistaa, sen koko voi olla mitä vain. Ja tarjolla nyt on siis lukuisia metodeja, tässä nyt siis vain mainittu add. Ja jos me ei määritetä tänne, että tämä sisältää integerejä, niin silloinhan tämä voi sisältää periaatteessa kaikenlaisia, eli sinne voidaan laittaa kokonaislukuja, liukulukuja, stringejä, mutta näin ei kannata tehdä, se on huonoa ohjelmointia. Ja kun me käytetään ArrayListia, niin meidän täytyy ottaa käyttöön toi tuota ArrayList-kirjasto. Ja tosiaan niitä metodeja on, eli tuolla addillä me voidaan sinne lisätä, eli tota, meillä on nyt käytössä tää numbersi. Jos me kysytään siltä numbersilta sen kokoa, niin sinnehän oli 5 alkio laitettu. Poistetaan sieltä ensimmäinen alkio removeilla. Ja toi 0 tuossa tarkoittaa tosiaan, että se on ensimmäinen alkio. Tulostetaan sen koko nyt uudestaan, silloin me saadaan sieltä 4, eli 1 alkio on lähtenyt pois. Ja jos me halutaan sieltä jonkun näköinen alkio, niin tuolla getillä saa. Eli mitäs meillä tota, kun me oltiin poistettu tuolta tuo 3 pois alusta, niin sitten tuo toinen alkio, joka oli sitten siirtynyt sinne ensimmäiseksi, on se ensimmäinen, eli 1 tulostuu sieltä. Sen lisäksi Javassa törmää varmaan myös vektortietorakenteeseen. Se alkaa nyt olla vähän vanhentunut, eli kannattaa käyttää tuota ArrayListia. Mutta sitten jos törmää siihen vektoriin, niin ei kannata ei kannata tulla pissapöksyyn, koska se vektori toimii siis kuten ArrayList. Ja jos joskus päätyy C++:aa koodaamaan, niin sieltä löytyy vektori, ja se siis kanssa toimii vastaavalla tavalla kuin ArrayList. Eli C++-koodauksessa kannattaa käyttää vektoria. Mitäpäs tämä nyt sitten tarkoittaisi käytännössä? Palataanpa taas tänne meidän mukavan rattosen koodin pariin täällä vaan. Doget pomppii, eli keksittäisiin jotain kivaa. Tähän on tehdään tota uusi luokka. Elikkä tota, mullahan oli tähän nyt joku kiva nimi. Doge aka demy. Noin ikkästä. Ja ajatus on tässä, että meillä on Doge Academy, josta valmistuu Dogeja. Sinne menee sisään Dogeja ja sitten sieltä valmistuu Dogeja. No, joka tapauksessa siellä nyt varmaan pitäisi olla sitten tosiaan jonkunnäköisiä koiruleita sisällä. Hirveästä etyypä olisi, niin saattaisi onnistua. Eli Doge Academy pitää sisällään 5 koirapaikkaa, sitten annetaan sille myös nimi, että se on joku nimi. Ja rakentaja varmaan tarvitaan. Tehdään tästä tota C++
semmonen, että Doge Academy, kun se rakennetaan, niin se saa sisäänsä ton nimen. Eli näin. Sitten me tarvitaan tänne varmaan jonkinnäköinen koiran lisäys. Ja me halutaan varmaan joku koira myös käsiksi päästä koiraan. Tuota. No tehdäänpä tuohon nyt sitten. Minkäs me tehdään tota? Tehdään tota siis lisäys. Eli lisätään tänne uusi koira. Ja sehän toimii näin, että meillä on tietysti nyt joku muuttuja, joka kertoo kuinka monta dogea meillä on. Dogecounttia. Alussa on sillä tavalla muuttuja tyyppikin, eli alustetaan toi doge count nollaksi silloin, kun me luodaan tää. Luodaan tämä olio. Ei se voi olla paljon. Nyt me saatiin doge ja silloin me asennetaan se tuonne meidän doges-taulukkoon kohtaan tuohon doge count ja sinne laitetaan siis d. No, sitten me tietysti halutaan joku metodi, jolla me saadaan se doge pois sieltä taulukosta, eli get doge. Tämäkin on public ja se palauttaa meille siis dogen. Ja mistä kohdasta se tulee, niin se annetaan parametrinä. Ja tän ainut tehtävä on siis palauttaa tuo. Doge tuolta kysytään, mistä indeksistä se on ja sieltä se sitten palauttaa. No nythän tähän lisäysjuttuun tarvii tietysti tehdä sellainen, että jos tuo doge count on pienempi kuin 5, niin silloin me voidaan lisätä. Muussa tapauksessahan se meidän taulukko on täynnä, eikä sinne voida mitään dogea lisätä. Eli sit siinä vaan voidaan vaikka huutaa jotain. Näin. No niin, no tää nyt ilmeisesti voisi olla sinne päin, että niin, ja totta kai kun me lisätään tänne siis koira, niin tietysti ihan niiden määrä kasvaa, eli kasvatetaan meidän laskuri. Me voidaan kasvattaa sitä tässä nyt samalla näin, tai sitten me voidaan tietysti haps. No niin, hyvä kun painoin väärää näppäintä, niin nyt sieltä muutama screenshotti tuli. Noin. Piti toista Alt GR painaa tässä näppäimistä, jolla on tuo print screen siinä heti naapurissa, niin sehän meni näin. Eli siis doge counttia tässä kasvatetaan, miten sen nyt haluaa jokainen ihminen tehdä, niin tehkö, että minä teen sen nyt sitten tässä vaikka näin.
Eli nyt meillä on Doge Akademi, joka pitää sisällään noita dogeja. Sitten me voidaan tänne hympsähtää ja tuota. No parsitaanpa tätä vähän silleen, eli tehdään nyt tänne alkuun, eli mehän tarvitaan nyt se meidän Doge Academy, eli annetaan sille joku nimi. Vaikka tommonen random nimi. Hartolan kuningaskunta. Ja nyt tässähän me tehdään siis toi Doge 2, joten lisätään se tonne meidän DA:han. Noin ikkästään se hyppää sinne. Sitten tehdään tässä vielä sinne toinenkin koira. Voitaisiin toinen koira itse asiassa ottaa tuolta kyytiin. Saatiinko me, oliko tämä meidän koodi semmonen, että me pystyttiin tekemään tollanen Doge, jolla ei ole mitään väriä. No tehdään sellainen muokkaus, että tää laittaa sille automaattiseksi väriksi pinkin. Noin ikkästään, niin se tuntuu vähän fiksummalle. Ja nyt meillä on tuolla tehty tuo Doge 1, niin nyt dumpataan se tänne meidän Doge Academy, ja sitten tehdään vielä uusi. Tehdään itse asiassa tehdään tää näin, että lisätään tänne nyt uusi Doge, tehdään se näin, että luodaan se Doge suoraan tässä ja annetaan sinne nyt parametreiksi sitten. Nyt pitäisi keksiä taas joku uusi väri. Taukka tullanen. Näin. Nyt, no ajetaanpa tämä koodi nyt välillä toimiks tää yhtään niin kuin on ajateltu. Dokel on täynnä, sä oot sad. No eihän tää nyt pelittänyt. Mehän lisättiin sinne vaan 3 koiraa. Luotiin uusi taas tuolta nämä pois. Nyt ilmoitti kuitenkin meille, että Dogella on täynnä. Eli siis jossain kusee, me ollaan luotu uusi Doge Academy, jossa me on määritetty Doge Count 0. Me tullaan tänne, lisätään koira. Jos Doge Count on pienempi kuin 5, niin me onnistutaan lisäämään se. Ja kuitenkin tulostetaan, eli eihän tässä ole mitään järkeä. Eli siis muussa tapauksessa meidän koiralaitos on täynnä. Näinhän se olla pitää. Siis koodi toimi, tulos oli väärä. Saatiin sinne siis koirat menemään. No sitten
esim nää, me voitais tehdä vaikka tälleen, eli me halutaan nyt sieltä Dogelasta kysyä joku koira. Kysytään sieltä koira 7, no ei, tää on nyt koira 2. Itse asiassa otetaan se tuohon tuollainen doge kuin test, ja se kysytään tuolta Dogelasta, Doge Academystä. Kysytään, otetaan se siis tuohon testimuuttujaan talteen, ja sitten test, ja siltähän me saatais nyt sitten se puhumaan. Noin. Niin. Eihän se tuolta nyt mitään halunnut puhua, sehän puhuu suoraan. Eli siis näin, nyt se puhuu suoraan. Ja vastaamalla tavalla nyt koitetaan nyt sitten tehdä se. Kysytään nyt joltain koiralta ikää. Joltain koiralta ikää, eli otetaan tuolta ensimmäinen alkio. Tämä palauttaa siis, tämä palauttaa meille yhden koiran. Ja sitten koiraltahan me voidaan kysyä ikää. Joten tämän pitäisi nyt tulostaa tuon nollannen koiran ikä. Katsotaan, mitä nyt sitten tapahtuu. Taas nyt tehdään uusi koira. Noin. Eli tässä me laitettiin se koira puhumaan. Ja se puhu tuo vakiotermi, ja sitten me kysyttiin ensimmäisen koira-alkion ikä, se oli 13. Ja ensimmäinen tonne Dogelaan tungettu koira oli tää D2, jolle mä annoin iän 13. Sen jälkeen sinne vasta lisättiin sitten D1. Tuo meni Jersats Coloroshan tuli sitten tuolta. Ja tuo Sats Vauva, mikä tuossa oli, niin tuli tästä D1 rakentajasta. Mutta näin pelaa siis perus taulukko. Joten eihän tässä nyt auta muuta kuin pistetään koodi kehiin. Koodi kehiin, kommittaukset ja puskataan linjoille. Toivottavasti muistin salasanan oikein. Noin, tarkistetaan, että meidän koodi hurahti sinne. Kyllä. Tämmönen oli ensimmäinen set.